Tervetuloa uuden videon pari. Eipä ole hetkeen taas tullutkaan laitettua mitään, mutta eipä tullut tehtyykään. Eli meillä palo lakat tästä viimeksi, kun tuli tankattua. Samaan reisuun kun meni moottorikin. Tai meni ne Stefaat ja petilaakerit ja vaihteistoltakin. Niin Mut kuitenkin tosta mä aavistuksen vesi hioin, kuin myös tuolta. Sen jälkeen mä 2 teppiä vedin myllyttäen. Sain aika hyvin siitä ne lakan palomat pois. Nyt täällä on vähän vielä pahaa pinnas. Mä vedin siihen fusot niskaan. Aika hyvä ja tämmönen kiiltävä tuli. Et yllättävän siisti. Tän satulahan olisi voinut ottaa tästä pois. Mut tuli sen verran laiskaa oltuun näköjään taas. Että tuli jätettyä se siihen. Tää on ihan asiallinen. Tällä puolella tuli siisti. Täällä ei ollut niin paha. Tuolla on vähän. Mutta se ihan varmasti tulee joskus vielä saamaan sitä. Niin en nyt ihan hirveästi jaksanut nähdä sen. Että ei niin paljon vaivaa. Mut nyt olisi taas niinku katteet iskus. Nyt olisi voinut tietysti. Mähän joudun ottaa vielä nämä katteet pois. Niin voisi tietty myllyllä vetää vielä tämän rungonkin. Mutta mulla olisi kyllä nyt ajatus, että tuossa talvella otetaan ja puretaan tää koko mopo. Maalataan siitä runko ja vanteet. Nää on siis joku maalannut. Kai näistä oli joku videon pätkä silloin, kun tää kasaatiin nämä vanteet tänne. Mut joku on maalannut nää varmaan jollain pensselillä on vähän sen näköinen. Yllättävän siisti, mut silti ei ehkä ihan omaa silmää. Mut nää on nyt aika priima. Täällä on vähän vielä vaan, et sais kyllä pyyhkiä uudestaan vielä. Ja tosissaan penkkihän olisi ollut näin paljon kiinni, että no, ei se mitään. Nyt on semmonen tilanne, että mä en ole tähän vielä tilannut osia. Nyt olisi ajatuksia, että tilataan joko nyt osat siihen, tai sitten laitetaan toi leikkuriprojekti käyntiin täältä. Koska tässä ei enää ihan hirveästi tois noita ajokelejä. Niin. Mä ajattelin, että jos mä pistäisinkin tän hetkeksi jäihin ja purkaisinkin tän nyt. Ja maalattais toi runko tästä seuraavaksi. Koska en tiedä, onko nyt enää tässä kohtaa järkeä lyödä moottori tonne. Ja sitten jonkun kuukauden päästä purkaa se. En tiedä. Katsotaan nyt, miten mä päädytään homman nyt järkeilee itselleni. Mutta mulla olisi tohon ruohonleikkuriin nyt aika asiallinen moottori tos. Et jos siihen rupeis tekee runkoa. Ja sit kun saa se rungon, niin sitten ei tarvitsisi tehdä kuin etuakseli. Siihen pitäisi olla aika hyvin osia mulla. Tuollakin on kaiken näköistä. Tuolla on se penkki ja kaiken näköistä osaa. Tuolla pitäisi olla perän kiinnityssysteemit kaikki. Ja tossa on uusi tankki siihen ja tuolla on jotain juttuja. Noi laatikotkin on täys ja sitä rataa. Mut en tiedä.
se on nyt vähän kysymysmerkki, että mitä nyt seuraavaksi tehtäisiin. Siitä voi heittää omia mielipiteitä tässä hommassa nyt, että tehdäänkö tää nyt vielä vai pitäisikö tää stoppaa sen verran, että tehdään se leikkurirunko, saataisiin se tohon talvelle, päästä sillä vaikka jääradalla ja tehtäisiin tää minttiä tulevalla kesää. Semmosta mä vähän ajattelin. Mulla olisi semmonen mielessä. Sitten mulla oli mielessä semmonenkin, että laitetaan tähän tuplasyylärit ja ois vähän himottanut kumminkin heittää toi 70 airi ehkä mäellä. Toisaalta ei ollut varmaan vielä juttua, mutta mä oon nyt ne lohkot viilannut sopivaksi sille 70 airiin. Ne on pesty ja joo. Ne odottais nyt sitä vaan, että mä tilaisin ne laakerit ja löysin nippuun. Mut katsotaan. En tosissaan nyt osaa sanoa vielä, että mikä on se ajan kohta. Jos joku oikein haluaa, että tää saadaan vielä tähän loppusyksyyn, niin yrittää voi hoputtaa. Mutta voi olla, että mä haluaisin polkasta ton ruohonleikkurin vielä tuolta esiin. Siitä saisi aika hauska. Siihen olisi siihen on semmonen 300 mönkijän tekniikka nyt olemassa. Se on nyt odotellut tos noin nyt, mut sit siinä on muutama pikku juttu siinä hommassa kyllä vielä, mut niin voidaan palata siihen, kun polkastaan se käyntiin. Mut niin tekis kyllä mieli tätäkin alkaa tekee. Mut sen verran voi valottaa, että pitäis olla täällä yksi juttu, mitä on ajateltu siihen mönkijää. Tämmönen pikkanen puhalli. Tämmönen jäi jossain vaiheessa käsiin. Mä oon keräillyt siihen aika paljon osia ajan saatossa. Ja yrittänyt vaan, että mä joku päivä polkaisen se käyntiin se homma. Ja nyt musta alkas tuntuu just sille. Nyt laitetaan pikkaseksi aikaa tää stopiin ja otetaan tuolta pikku prokkis. Se olisi kyllä aika siistiä, jos tol pääsis jääradaa vetää vielä tulevaan talveen. No, heittäkää ämpe. Miten tehdään? Voi olla tietty, että mä innostun vielä tekemään tän näkkiä pois. Ja sit vasta sitä. Mut katsotaan. Se jää nähtäväksi. En tiedä itekään vielä. Palaillaan. Se on morjes.